Tervetuloa kaikille tämän iltaiseen striimiin kivasti. Tänään meillä on aiheena van life, eli lähdemme kivasti matkalle, elikkäs pakumatkalle. Ja jos et tiedä, että mitä van life on, niin se on siis semmoinen elämäntapa, jossa muutetaan asumaan pakettiauton sisälle. Jos olet uusi täällä kanavalla, niin tervetuloa. Mun nimi on Sametti. Mä oon käynyt transhoitoja läpi ja identifioiduin pitkään transsukupuoliseksi mieheksi, mutta mä lopetin. Ja mä oon siitä ehkä vähän kummallinen tyyppi, että mulla on veri aina vetänyt tällaisiin vähän omituisiin ja eksentrisiin asioihin, ja mä oon siitä syystä jo pitkän aikaa elänyt ehkä semmoisella tavalla, mikä ei ole ihan tavanomasta tässä meidän nykyaikaisessa yhteiskunnassa. Ja mä kokeilin tätä van lifea, mutta se meni pieleen aivan totaalisesti ja täysin. Ja tämän striimin aiheena on keskustella nimenomaan van lifen epärealistisuudesta. Eli mä kerron siitä, että mitä mä tein, mitä mulle tapahtui ja niin kun, miksi mä koin, että van life oli tosi epärealistista ja että se meni mulla ihan täysin pieleen. Ja jos sulla herää ajatuksia tästä aiheesta, niin voit koko ajan kirjoitella tonne kommentteihin, niin mä aina välillä vilkuilen niitä tässä. Ja jos olet klubilainen, niin tämän julkisen striimin jälkeen on semmoinen afterparty-striimi, joka on siis toinen striimi, jossa me jatketaan lisää tästä aiheesta puhumista, ja mä kerron vähän lisää yksityiskohtia siitä mun van life-matkasta. Ja jos et vielä ole klubilainen, niin voit liittyä linkistä, joka on tuossa description boxissa, niin pääset sitten välittömästi mukaan tähän vain klubille näkyvään striimiin, joka on heti tämän julkisen striimin jälkeen. Ja inspiraatio nyt tähän tämänpäiväiseen striimiin tuli siitä, kun Helsingin Sanomat niin vähän aikaa sitten julkaisi tällaisen artikkelin, missä he on haastatellut tällaista pariskuntaa, jotka eli tällaisessa pakettiautossa. Ja tässä tämän otsikko on, että Onni Hakalan ja Meri Jyrävän unelma pakuelämästä osoittautui helvetiksi. Kumpa joku olisi varoittanut? Unelma pakuelämästä osoittautui helvetiksi, joka on vienyt hermot ja syönyt kohta myös säästöt. Ja tämä artikkeli on linkattuna tuossa description boxissa, jos haluat käydä lukemassa koko jutun. Tämä on tosin vain tilaajille, mutta aika monet ihmiset tilaa tätä Helsingin Sanomia nykyään. Niin huomasin tästä siis, että mä en todellakaan ole ainoa enkä ensimmäinen ihminen, kenelle ne pakuelämän sellaiset tietyt ehkä vähän ikävät realiteetit on tullut ihan täytenä yllärinä. Jotenka tästä puhumme tänään tässä striimissä. Ja mä en nyt tässä striimissä selitä kovin tarkasti sitä, että mitä se sellainen van life eli pakuelämä oikeastaan sillä tarkalleen ottaen on. Eli jos tämä ilmiö on sulle nyt kokonaan uusi, niin joudut valitettavasti ottaa sit itsenäisesti selvää, että mitä kaikkea siihen kuuluu. Mutta mä näytän tällainen esimerkinomaisesti tämmöistä niin kuin mediasisältöä, mitä mäkin suurkulutin yhdessä kohtaa. Eli tämä on tämmöistä, että sitä maalaillaan tämmöisenä niin kuin, romanttisena tämmöisenä, että tähän liittyy semmoinen vapauden huuma ja semmoinen, että sä niin kuin asut, että käytännössä sun koti on pyörillä ja sit sä voit ajaa ihan minne tahansa. Ja tähän liittyy just tällaiset tosi tämmöiset, niin kuin, hitsi kun tämä nyt näyttää tosta, niin tämmöisiä niin kuin esteettisiä kaikkea tämmöistä, että ihmiset sisustaa noita niiden pakuja niin kuin todella kauniisti ja sitten ajaa jonnekin ties minne Välimerelle ja niin, tämän tyyppistä kuvastoa on siis sosiaalisessa mediassa ollut hyvin paljon sillai viimeisen ehkä nyt
10 vuoden tai jotain aikana esillä hyvin paljon. Ja myös tällaista sisältöä mä itse suurkulutin yhdessä kohdassa, että mä ihan seurasin niitä semmoisia niin kuin van life-influenssereita tuolla netissä, ja mä olin aivan innoissani tästä jutusta. Ja mikä siis niin kuin, mistä syystä mä itse kiinnostuin tästä hommasta? Mitä niin kuin tapahtui? Täällä YouTube taas valitettavasti sensuroi teidän kommentteja, että jos huomaat, että sun kommentti ei mene läpi, niin YouTubessa on sellainen filtteri, johon mä en voi vaikuttaa, että se välillä vähän sillai mielivaltaisestikin sensuroi, siis jopa täysin asiallisia kommentteja, niin pahoittelut siitä. Niin, eli mä kiinnostuin tästä vanlifesta ekan kerran joskus 10 vuotta sitten. Eli tämä on ollut joskus 2014-2015, kun mä oon niin kuin aivan täysillä hurahtanut tähän vanlifeen. Ja mä mietin silloin siis ihan täysin vakavissani, että tämä on ehdottomasti jotakin sellaista, mitä mä haluan kokeilla. Ja mistä syystä mä kiinnostuin tästä vanlifesta, mikä siinä niin kuin vetosi muhun, niin yksinkertainen selitys on se, että mä oon outo. Ihan oikeasti olen. Eli niin kuin mä oon aina ollut tosi kiinnostunut kaikista oudoista ja erikoisista asioista ja vähän sellaisista eksentrisistä elämäntavoista, että kaikki sellaiset hirveän niin kuin eksentriset tavat elää on aina vedonnut muhun ihan hirvittävän voimakkaasti. Ja iso osa siitä on se, että mä en ole ikinä elämässäni oikein kunnolla sopeutunut sellaiseen niin sanottuun normaaliin elämään. Ja tämä pätee siis ihan niin kuin kaikenlaisiin aspekteihin niin sanotussa normaalissa elämässä, varsinkin työelämään. Että niin kuin työelämä on, että mä en vaan viihdy siellä niin kuin muiden ihmisten säännöillä ja muiden ihmisten standardeilla. Ja tästä syystä mulla on sit aina ollut semmoinen kauhean suuri kaipuu sit löytää joku sellainen elämä, joka niin kuin tuntuu minusta oikealta. Ja mulla on niin kuin ihan tosi nuoresta asti ollut semmoinen tosi ulkopuolinen olo niin kuin hyvin monilla eri aspekteilla. Että tämä mun transjuttu, kun olen siis tosiaan käynyt transhoidot läpi naisesta mieheksi nuorempana, nyt olen lopettanut, mutta elin siis niin kuin ihan miehenä monta vuotta, vaikka mä oon biologinen nainen. Niin tämä mun sopeutumattomuus myös tähän mun niin kuin sukupuoleen oli vain yksi osa tätä mun tämmöistä isompaa sopeutumattomuutta. Eli nämä niin kuin nivoutuu toisiinsa, tämä transjuttu ja sitten tämä mun tämmöinen yleinen tämmöinen eksentrisyys, tai no eksentrisyys, miten se nyt sitten pitäisi määritelläkään. Eli mä oon niin kuin jo tosi pitkään etsinyt niin kuin toisenlaisia tapoja olla, koska musta tämä niin kuin tämmöinen, mikä on meillä ehkä semmoinen normaalin elämän standardi, niin tämä ei vaan niin kuin sovi mulle, niin kuin kerta kaikkiaan ei sovi. Et mä en viihdy NS-normaalissa elämässä. Ja mä törmäsin sitten median kautta näihin vanlife-tarinoihin, ja mä inspiroiduin niistä niin kuin välittömästi. Niin kuin välittömästi, kun mä kuulin ihmisistä, jotka asuu tällaisessa pakussa, niin välittömästi musta tuntui siltä, että niin kuin toi on mun juttu, että niin kuin ehdottomasti haluan tehdä jotakin tollasta. Ja näitä tarinoita oli tuolla ihan siis niin kuin tavallisessa mediassa, siis printtimediassa, mutta sitten sosiaalisen median puolella on sitten ihan erikseen tämmöisiä van life niin kuin ihan influenssereita, joita mä sitten intohimoisesti seurasin silloin 10 vuotta sitten. Ja mulla oli silloin 10 vuotta sitten, niin mä olin hirvittävän kiinnostunut myös muunlaisista tämmöisistä innovatiivisista ihmisistä, joilla oli heidän elämäntavassa tai ajattelutavassa jotakin semmoista, mikä oli ehkä vähän epätavanomaista. Ja mä ryhdyin ensin minimalistiksi, eli samaan aikaan kun mä fanitin tätä vanlifea, niin mä fanitin myös minimalismia. Ja jos et tiedä, mitä minimalismi on, niin mä en nyt tässä striimissä mene myöskään siihen syvemmin, mutta jos mä referoin todella lyhyesti, niin minimalismi on sitä, että yritetään elää mahdollisimman vähällä omaisuudella. Esimerkiksi mä elin vuoden tai 1,5 vuotta sillä lailla, että koko mun omaisuus mahtui yhteen reppuun. Ja sitten mä jatkoin sitä vielä niin kuin kauan sen jälkeenkin sellaista, että mulla ei esimerkiksi ollut omaa asuntoa ja niin kuin tämmöistä. Jotenka
mä olin niin kuin samanaikaisesti kiinnostunut sekä minimalismista että tästä niin kuin vanlifesta. Ja mä ensiksi ryhdyin minimalistiksi, mä myin ihan koko omaisuuteni ja lähdin maailmalle reppureissaamaan, ja mä elin tosi kauan tällainen niin kuin, ilman omaa asuntoa ja niin kuin yhdellä tuolla repulla. Sitten kun mä palasin sieltä maailmalta takaisin Suomeen, niin musta tuntui, että nyt on sitten hyvä hetki toteuttaa tämä mun seuraava unelma, eli tämä van life, jotenka mä tein niin. Ja mä ihan oikeasti ostin pakettiauton sitten. Ja tämä mun pakettiauton ostaminen tapahtui keväällä 2019. Eli tämä oli justiinsa tämä mun van life tapahtui siinä niin kuin koronaa edeltävänä vuonna 2019. Ja keväällä tosiaan 2019 mä ostin sitten tämän pakettiauton. Ja mulla oli idiksenä sitten hiljalleen muuttaa se asuinkelpoiseksi se pakettiauto. Eli mun oli niinku tarkoitus itse sit ruveta remppailemaan sitä. Tai no, remppailla se nyt niin asuinkelpoiseksi kuin mitä niin kuin tässä kontekstissa ylipäätään on mahdollista. Ja tällä mun YouTube-kanavalla on yksi video, jossa mä puhun tästä auton rakentamisesta. Se on linkattuna tuossa description boxissa. Se on vuodelta 2019, että jos et ole sitä vielä nähnyt, niin vähän todistusmateriaalia siitä, että tosiaan niin kuin, olin aikeissa siis ihan muuttaa asumaan siihen pakettiautoon. Ja mä nyt avaan täältä mun kansioni ja näytän teille vähän kuvia siitä mun autosta. Ups. Jaha, mun kone alkaa nyt urputtaa mulle. Mut joo. Mennään tänne. Eli tässä kuvassa nyt näkyy se, että minkälainen paku mulla oli. Tämä oli Volkswagenin joku malli. Nyt, siis tämä on semmoinen hirveän yleinen Volkswagen pakumalli, mutta mä en nyt vaan kerta kaikkiaan muista, että mikä sen nimi oli, mutta oot varmaan nähnyt tällaisia joskus, koska näitä ajelee vastaan tuolla kadulla siis ihan sillä yleisesti. Ja mulla oli siitä pakusta semmoinen versio, joka oli alun perin ollut minibussi, ja siitä oli vaan otettu sitten tästä keskeltä noi penkit irti. Ja tämä on muuten täysin samanlainen kuin se pakuversio, mutta tässä on enemmän ikkunoita. Et pakussahan näitä takaikkunoita ei sit olisi ollenkaan. Ja tämä oli aika vanha. Mä en nyt muista, että mikä tämä vuosimalli oli, mutta tämä oli kai Ysäri-alusta, eli ei siis todellakaan mikään moderni ollut. Tässä kuvassa näkyy sitten, kun mä pakkasin mun kaikki tavarat auton sisään, että niin kuin miltä siellä sitten näytti. Että tämä kuva on sen sotkusen näköinen, kun silloin kun mä muutin asumaan tähän autoon, niin mulla oli vielä noi yliopistojuttuja kesken. Mä asuin tässä kohtaa Joensuussa ja kävin niin kuin Joensuun yliopistoa. Siinä kohtaa, kun mä muutin tosiaan tähän autoon asumaan, niin mulla oli niitä koulujuttuja vielä kesken, niin täällä näkyy nyt esimerkiksi mun semmoinen juhlamekko, koska yliopistoon mä olin mukana semmoisessa tohtoripromootiossa, missä niin kuin piti sit olla ihan niin kuin juhlamekko päällä. Ja täällä näkyy sitten mun tavaroita täällä taustalla. Tossa on vesikanisteri, jossa on semmoinen pieni hana, ja tässä on patja, jonka päällä mä sit nukuin, ja sitten tossa kohdassa mä säilytin mun kenkiä. Tässä sitten näkyy se auton sisus sillä lailla, kun siellä ei ole mitään sisällä. Ja tästä näkyy, että tämä nyt ei ole mikään niin kuin maailman paras kuntoinen ollut, koska tämä oli aika vanha. Ja tässä oli paljon ikkunoita, mutta tässä oli tämmöiset verhot asennettuna sitten näihin ikkunoihin. Niin mulla oli siis, että mä olin ostanut semmoisen e-kirjan, jonka oli kirjoittanut semmoinen jäbä, joka osasi rempata näitä autoja itse. Ja se siinä kirjassaan, jonka mä ostin, niin se jäbä kertoi ihan niin kuin kohta kohdalta kuvien avulla, että miten sä rakennat sellaisen niin kuin pakuelämään sopivan sit semmoisen pakun itse. Ja mulla oli suunnitelmana sit itse rempata
tämä mun paku sen yhden äijän niillä ohjeilla. Ja hän kertoi siinä muun muassa, että miten niin kuin seinät eristetään ja kaikkea niin kuin tämmöistä. Eli siis, että siis seinään laitetaan eristettä, jotta se vähän blokkaa ääniä ja sitten, että kylmä ei tule sisälle. Niin kaikkea niin kuin tällaista mä sitten suunnittelin, että mä niin kuin teen ja että muutan ihan asumaan tähän autoon. Ja ja mulla oli tosiaan ajatuksena mahdollisesti muuttaa tähän autoon asumaan ihan pysyvästi. Ja tässä kohtaa, kun mä hommasin tämän auton, niin mä olin ollut pitkään ilman omaa asuntoa. Ja mä olin siellä Joensuun yliopistossa ollut väliaikaisesti semmoisessa melko kämäsessä opiskelija-asunnossa. Eli sen niin kuin opiskelija-asunnon oli tarkoitus olla vaan semmoinen väliaikaratkaisu. Ja sitten niin kuin oli sit tarkoitus aloittaa tämä van life sit ihan kunnolla. Joku täällä sanoo, että Sametti on eksentrinen konservatiivi. Musta tiedätkö vähän tuntuu, että mä en ehkä voi kutsua itseäni konservatiiviksi, koska mä oon liian eksentrinen ollakseni konservatiivi. Niin mä vaihdoin mun nimikettä vähän aikaa sitten, koska musta tosiaan tuntuu, että mä en oikein voi kutsua itseäni sit loppujen lopuksi konservatiiviksi, niin mä vaihdoin sen nimikkeen, että mulla on konservatiivinen pohjavire. Mun mielestä se ehkä kuvaa mua sit lopulta ehkä vähän paremmin, että mä oon liian outo, mä oon liian friikki ollakseni sit lopulta konservatiivi. Mut joo, jatketaan. Yksi iso motivaatio mulla, että minkä takia mä halusin muuttaa tähän autoon, oli säästää rahaa. Koska nämä vanliferit, eli nämä paku-influencerit, oli tosi monet alleviivannut sitä, että miten sä niin kuin säästät ihan hullut määrät rahaa, kun sä muutat asumaan tähän autoon. Eli tämä oli vähän semmoista bohoa, vähän sellaista, tiettekö, hippielämää semmoisella tietyllä tavalla. Ja mä olin aikaisemmin irtisanonut mun oman kämpän ja ryhtynyt käytännössä asunnottomaksi, eli siis reppureissaajaksi, koska mä kyllästyin maksaa vuokraa. Ja mä niin kuin yhdessä kohtaa tein sellaisen analyysin, että mihin mun rahat menee, ja mä huomasin, että siis vuokra vaan kerta kaikkiaan syö mun tuloista niin ison osan, että mä en halua enää maksaa vuokraa. Jotenka sitten mä rupesin pohtimaan vaihtoehtoja, että miten mä vältyn maksamasta vuokraa. Ja sitten mä kokeilin erilaisia juttuja, ja tämä van life oli sitten semmoinen, mikä vetosi muhun ihan kauheasti, nimenomaan niin kuin siitä niin kuin rahan säästämisperspektiivistä, mutta tässä toisena isona houkuttimena oli se vapaus. Eli muhun vetoaa nimenomaan vapaus. Vapaus jostakin ja vapaus johonkin. Ja tässä mä niin kuin van lifessa koin, että mä oon vapaa siitä vuokran maksamisesta ja mä oon vapaa paikasta. Eli mä oon niin kuin vapaa lähtemään koska tahansa, minne mä ikinä haluan. Ja muhun vetoaa ihan hirveästi niin kuin vähän tämmöinen, tiettekö, voidaanko nyt sanoa näin, että vähän tämmöinen gypsy lifestyle, tiettekö, semmoinen romantisoitu mustalaiselämä, missä karavaaneilla kivasti mennään, vaikka siis oikeastihan se on karua elämää, mutta siis minuun niin kuin vetoaa se semmoinen niin kuin gypsy-romantiikka ja tämmöinen vähän boho-hippeilyromantiikka. Joo. Mutta sitten tosiaan, kuten sanoin, niin mä muutin siihen pakuun sitten asumaan. Hetkinen, mä avaan tuolla nyt ton uudestaan. Elikkä tosiaan mä irtisanoin mun opiskelijakämpän, tai no itse asiassa se irtisanottiin multa, koska se oli semmoinen väliaikainen, että mä en niin kuin saanut jäädä asumaan sinne sitten enää sen lukuvuoden loppumisen jälkeen. Niin mä sitten, tämä kuva on otettu jossain toukokuussa Joensuussa. Ja tässä kohdassa, kun tämä kuva on otettu, niin mä asuin jo tässä autossa, eli mun niin kuin kämppä oli irtisanottu. Ja mä sitten kivasti kävin koulua autosta. Ja no, tämän striimin aihe oli se, että miksi van life meni pieleen. Miksi niin kuin van life
tai niin kuin mitä riskejä ja mitä niin kuin semmoisia ikäviä realiteetteja liittyy vanlifeen. Ja oikeastaan niin kuin välittömästi sillä ekalla viikolla, kun mä aloitin vanlifen, niin mulla alkoi käymään selväksi ne todelliset realiteetit tästä vanlifesta. Ja jos mun nyt pitäisi tiivistää se, että mitä vanlife pohjimmiltaan on, niin se on fänsyä telttailua. Tämä pakussa asuminen ei missään tapauksessa ole millään tapaa verrattavissa asunnossa asumiseen, vaan tämä on verrattavissa telttailuun. Ja ensimmäinen juttu tosiaan oli, mikä siis totta kai, minkä mä tiesin jo valmiiksi ja mihin mä olin varautunut, ja näin päin pois, oli se, että siis vessaa ei ole, eli puskapissi. Ja tässä kuvassa nyt näkyy tämä, mä siis parkkeerasin itseni tähän Joensuun keskustan laitamilla olevan leirintäalueen viereen. Tämä on leirintäalueen semmoinen, tai siis leirintäalueen vieressä oleva semmoinen iso parkkipaikka. Ja tässä näkyy tämmöinen kuusi, niin täältä mä sitten kipittelin sitten täältä autosta tonne pusikkoon. Siellä mä sitten kävin, siis ihan vaikka olisi ollut keskellä yötä, niin se oli puskapissi täällä kuusen katveessa kivasti sillä lailla, että itikat surisee siellä persreijässä ja nämä neulaset pistelee pakaroihin. Ja mullahan sitten tietenkään ei ollut suihkua. Ja mun hetkinen, nyt mulla on väärät kuvat. Mun piti peseytyä järvessä. Tämä kuva on otettu sillä lailla, että mulla oli mulla on tässä kuvassa noi uikkarit päällä. Ja mä istun siinä sen parkkiksen viereisen ton lammen rannalla sillä lailla, että mä oon käynyt just aamupulahduksella uimaskelemassa kivasti. Ja tässä nyt hei ihan oikeasti. Tässä kuvassa näkyy se ranta, jonka vieressä mä sitten olin. Ja tuossa äskeisessä kuvassa mä istun tässä nurmikolla sillä lailla, että mun piti siis ihan laittaa uikkarit päälle ja hypätä tänne järveen, jos mä niin kuin halusin peseytyä. Ja siellähän oli tietysti kylmä. Ja sillä lailla. Ja ei tietenkään mitään keittomahdollisuutta, eli sä voit syödä ainoastaan kuivaruokaa tai sitten käydä ravintolassa. Kaikki vesi piti kantaa kanistereissa, eli sulla aina piti olla pääsy johonkin vesipisteelle. Ja mä sitten kävin täyttelemään mun kanisteriin esimerkiksi huoltoasemilla, ja joissain leirintäalueilla on semmoinen vesipiste, mistä pystyy sitten käydä hakemaan vettä. Mutta nyt mä en muista, oliko täällä, että mä kävin niinku huoltoaseman vessassa täyttämässä sitä. Ja täällä takana näkyy näitä asuntoautoja, tällainen asuntoautoalue tässä, missä mä olin, mutta tämä oli hirvittävän kallis, että täällä maksoi siis joku 20 yö tai jotain, eli mun mielestä se oli tosi kallis, että sä niinku pelkästään vaan saat parkkeerata itsesi jonnekin tonne, niin sen takia mä olin siis ihan vaan niinku parkkipaikalla. Ja ei sähköä tietenkään. Eli mistään sä et saa sähköä, et tietokoneeseen, et kännykkään, et saa ladattua mitään. Ja mä olin tätä sähköjuttua varten hankkinut sellaisia tosi isoja powerbankkeja, ja yhdestä sellaisesta powerbankista pystyy lataa kännykän joku 3 kertaa. Ja mulla oli niitä powerbankkeja muistaakseni 3 tai jotain, ja sitten mä hommasin aurinkopaneelin. Ja mulla oli tarkoituksena asentaa sinne auton katolle vielä erikseen semmoinen tosi iso aurinkopaneeli. Ja nämä, mitä mä nyt mainitsin tässä äsken, nämä niin kuin fansyn telttailun nämä tämmöiset niin kuin realiteetit, niin nämä oli sellaisia, mihin mä olin etukäteen varautunut, ja nämä ei ollut mulle mikään kauhean iso juttu, koska mä oon aikaisemmin asunut puutarhavajassa, missä ei ollut myöskään vessaa eikä suihkua eikä keittiötä. Ja mun mielestä se oli hauskaa asua siellä puutarhavajassa, mutta mä en nyt tässä striimissä mene siihen, että se on tarina jollekin toiselle kerralle. Ja mä sitten jouduin sitten nukkumaan sitten semmoiselle, että siis mullahan ei tietenkään ollut mitään kunnollista sänkyä siellä auton sisällä myöskään, vaan mä nukuin semmoisella tosi alkeellisella patjalla. Ja lämpötila
tuolla auton sisällä on aika lailla sama kuin ulkona. Elikkä jos tulee kylmä yö, niin sulla on ihan pirun kylmä siellä auton sisällä. Elikkä niin kuin sanoin, niin tää on fänsyä telttailua. Ja ne auton seinät ei eristä ääniä melkein ollenkaan. Elikkä kaikki äänet, mitä siellä ulkona on, niin ne kuuluu sinne sulle sisälle. Ja mä esimerkiksi yöllä joskus heräsin siihen, kun siihen samalle parkkipaikalle parkkeerasi joku toinen, että siinä niin kuin hengas noita asuntoautoja myöskin, ja ne saattoi välillä parkkeerata sinne keskellä yötä, ja mä heräsin siihen totta kai, koska se niin kuin autojen moottori kuului. Ja sitten jos joku ajo autolla vierestä, niin siis sehän kuuluu ihan yhtä selvästi, kun mä olisin tyyli ollut siinä niin kuin tiellä suoraan nukkumassa. Et niin kuin ei mitään äänieristystä ei ole. Mutta miltä tämä tuntui? Miltä musta tuntui sitten alkuun asua tässä pakusta, tai niin kuin tässä pakussa? Niin alkuun se tuntui freesiltä ja innostavalta. Mä tykkäsin siitä, mä viihdyin siitä. Ja se tuntui myös maadoittavalta. Ja mulla on tosiaan dissosiaatiohäiriö, ja dissosiaatiohäiriö on sitä, että sulla on semmoinen tietty semmoinen kehomielisuhde on katkennut. Elikkä mä tykkään tästä syystä, koska mulla on niin kuin välillä vaikeuksia tuntea mun kehoa tai mun tunteita tai tämmöisiä, niin mä tykkään kokea erilaisia kehollisia tuntemuksia. Elikkä tästä syystä mä esimerkiksi tykkäsin ja tykkään vieläkin niin kuin teltassa nukkumisessa ja myös tuossa pakussa nukkumisessa siitä, että mä pystyn tuntemaan ne lämpötilojen vaihtelut. Elikkä mä tunnen niin kuin sen vuorokauden ajan. Kun silloin kun sä oot sisällä asunnossa täällä, niin täällähän on tasainen lämpötila, niin kuin sekä päivällä että yöllä on tasainen lämpötila. Mutta silloin kun sä oot teltassa tai autossa, niin sä tunnet, kun aamulla aurinko nousee. Ja sit mä tykkään siitä tunteesta. Ja sit sä myös haistat, koska yöllähän ilma on vähän toisenlainen kuin päivällä, niin sä haistat ja sä tunnet niin kuin vuorokauden ajat. Ja se tuntui musta tosi maadoittavalta, nämä tämmöiset kokemukset. Mutta heti ensimmäisellä viikolla sitten mulle alkoi tulla selväksi myös ne pakuelämän negatiiviset realiteetit, ja niitä oli sitten paljon. Niitä oli enemmän kuin niitä hyviä. Jäin katsomaan kommentteja, että mitä täällä. Sametti on nomadisielu, nomadisielu, joku sanoo täällä toinen. Juu, olen nomadisielu. Ja muhun on aina vedonnut esimerkiksi myös toi diginomadius. Et siihen aikaan, kun mä suunnittelin tätä vanlifea, niin mä suunnittelin myös niin kuin internet-bisnestä. Että mä halusin olla diginomadi, mutta se business ei koskaan lähtenyt kunnolla käyntiin. Että YouTube on nyt ensimmäinen semisti-business, jonka mä oon niin kuin koskaan saanut toimimaan edes semisti. Että ne ensimmäiset ajatukset, ne ei vaan niin kuin toiminut, mutta se on tosiaan tarina sitten toiselle kerralle. Mutta joo, kyllä, nomadisielu, aivan ehdottomasti. Mukavaa, että teitä on muitakin siellä. Tervetuloa tänne kanavalle kivasti. Kokoonnumme täällä mukavasti yhdessä. Joo, jatketaan eteenpäin. Elikkä tosiaan mainitsin, että heti ekalla viikolla mulle tuli selväksi myös ne vanlifen negatiiviset realiteetit. Ja mistä tämä alkoi? Niin tämä alkoi siitä, että mä tosiaan, koska mulla ei ollut mahdollisuutta peseytyä siellä pakun sisällä, niin mun piti sitten käydä siinä järvessä pulahtamassa. Ja mä tein siis sillä tavalla, että mä niin kun olin siellä pakun sisällä, mä heitin vaatteet pois ja pistin uikkarit päälle, ja sitten mä niin kun kiedouduin pyyhkeeseen ja juoksin sinne järveen. Ja mä olin yksi päivä ollut järvessä, ja mä olin palannut takaisin niissä mun märissä uikkareissani sinne mun pakun sisälle, ja mä olin vaihtamassa vaatteita. Mä olin siellä ilman housuja, siellä mun pakun sisällä kuivailemassa kivasti, kun yhtäkkiä mä huomaan, että äijä tuijottaa ikkunasta sisään. Se oli semmoinen tosi epämääräisen näköinen äijä. Semmoinen, mun on nyt vaikea sanoin kuvailla, että miltä hän näytti, mutta siis hän näytti semmoiselta, että kun sellainen kävelee kadulla vastaan, niin sulle tulee heti, tai ainakin minulle tulee semmoinen intuitio, että tätä ihmistä nyt kannattaa ehkä vähän välttää. Se oli täysin semmoinen niin kuin kalju, semmoinen
oli semmoiset kaappihartiat, semmoinen jäyhän näköinen, ja se vaan tuijottaa sillä kivikasvosena sisään sieltä ikkunasta. Ja mä olin siellä sillä ilman housuja siellä sisällä sillä. Ja sitten mä vaan niin kun menin siihen ikkunaan sillä hei, ja sitten se katsoi mua vaan sillä ja sitten se käveli pois. Mutta siinä niin kun mulle tuli ekan kerran semmoinen olo, että tässä on nyt jotain. Kun siis mä olen elämässäni ajanut hyvin erilaisilla autoilla. Olen ajanut paljon autoilla, erilaisilla autoilla. Kaiken näköisillä vanhoilla romuilla olen ajeskellut kivasti, mutta mä en ole koskaan aikaisemmin omistanut pakettiautoa. Jotenka tossa mulle jo siinä ekalla viikolla, kun se äijä tuli sinne ikkunoista sisään kurkistelemaan, niin mulle tuli semmoinen fiilis, että tämä on nyt eka kerta, kun mä omistan pakettiauton, ja tässä pakettiautossa on nyt jotain eri tavalla kuin henkilöautoissa. Koska mä en ollut koskaan aikaisemmin kokenut mitään tommosta, että joku tulee tuijottelee ikkunoista sisään, tai joku tulee koputtelee tai jotain tämmöistä, ja mä oon tosiaan ajanut kaiken näköisillä autoilla, kaiken näköisissä olosuhteissa, ja oon myös esimerkiksi telttailu ihmisten pihoilla ja kaikkea tällaista. Ja koskaan ei ole mitään huutelijoita, mitään tuijottelijoita tai koputtelijoita ollut. Ja mä sen takia vähän järkytyin siitä, että niin kuin joku tuli tuijottaa sieltä ikkunasta sisään. Ja mulle tuli sitten semmoinen fiilis, että nämä pakettiautot itse asiassa herättää tietynlaisten ihmisten huomion. Ja mä tajusin sen siinä niin kuin heti, että pakettiautot itse asiassa kerää semmoista huomiota, johon mä en ole tottunut. Ja tämä tuli mulle täytenä yllärinä. Ja sitten seuraava ongelma, mikä mulle siis jo tuli jo sillä ekalla viikolla, oli se, että kun mulla tosiaan se auto oli aika vanha, mä en nyt muista sitä tarkkaa vuosimallia, mutta se oli jostain Ysärin alusta, vai olisiko ollut jopa Kasarin lopusta, tai jotain tämmöistä, että se oli tämmöinen vanha dieselpolttoaineauto. Ja siinä oli semmoinen joku vika, että se vilkutti semmoista tiettyä varoitusvaloa koko ajan, ja se edellinen omistaja väitti, että siinä se valo on vaan jotenkin rikki, eli että se on niin kuin tarkastettu ja kunnostettu se auto, ja että siinä ei ole mitään vikaa, että niin kuin se valo itsessään on vaan rikki. Ja mä uskoin häntä, koska mun isän autossa oli pitkään tällainen samanlainen ongelma, että siinä niin kuin toi öljyjen varoitusvalo niin kuin piippasi ihan koko ajan, vaikka sitä oli niin kuin tutkittu ja mitään vikaa ei löytynyt, eli joskus autoihin tulee tällaisia sähkövikoja, että ne niin kuin varoitusvalot palaa, vaikka ei ole mitään syytä, että miksi niiden pitäisi palaa. Joten tästä syystä mä uskoin sitä edellistä omistajaa sitten. Mutta mulle sitten kävi lopulta niin, että mä sitten kuitenkin aloin pelkäämään sillä autolla ajamista, koska se koko ajan vilkutti sitä varoitusvaloa. Ja tämä oli eka kerta, kun mulla oli ollut tämmöinen dieselkäyttöinen pakuauto, ja mä en ollut tottunut, mä en nyt muista tarkalleen mikä varoitusvalo se oli, joka palo siinä. Ja sitten mä siitä manuaalista luin, että niin kuin mikä valo tämä oikeastaan on, ja niin kuin, että jos tässä nyt jotain kosahtaa, niin mitä mun pitää tehdä, ja mä aloin stressaamaan sitä. Että se valon välkkyminen alkoi oikeasti stressaamaan mua. Ja mua niin kuin alkoi stressaamaan se autolla ajaminen, koska se valo niin kuin välkytti koko ajan ja piippasi myöskin. Ja siis mähän lähdin siis ajamaan maantielle, eli mä en tosiaankaan ollut missään taajamassa, vaan mä olin siis ihan huitsin Nevadassa niin kuin keskellä persettä, tuolla Pohjois-Karjalan siellä niin kuin metsissä, niin mua alkoi sitten pelottamaan, että entä jos tämä auto hajoaa? Entä jos tämä hajoaa tänne keskelle ei mitään? Mitä mä sitten teen? Ei täältä kukaan mua tuu hakee. Ei täältä kukaan hinaa mua pois. Ja mä en voi kävellä täältä yhtään minnekään, koska mä oon vaan niin kuin oikeasti jossain karhujen keskellä siellä niin kuin keskellä ei mitään. Ja sitten mä huomasin, että mä aloin stressaamaan sitä, että mä niin kuin koko ajan aivot varautu siihen, että onhan mulla vettä, onhan mulla ruokaa, onhan mun kännykäs latinkia, onhan niin kuin kenttää, että mä niin kuin voin soittaa, ja se, niin kuin, että puhelimessa on kenttää, niin sehän ei ole tuolla korvessa niin kuin mikään itsestäänselvyys millään tapaa. Ja tämä alkoi stressaamaan mua. Mä niin kuin huomasin, että itse asiassa tällä autolla ajaminen ei ole kauhean kivaa. Mä en itse asiassa tykkää tästä.
Mä sitten, kun mä tosiaan mainitsin tuossa alussa, että mä seurasin netissä niitä vanlife-influenssereita, niin mä törmäsin siellä sitten muihin ihmisiin, joilta niin kuin se pakuelämä oli mennyt pilalle tämän täysin saman asian takia. Eli myös he oli alkanut stressaamaan sitä, että se auto hajoaa jonnekin maantielle. Ja mä muistan yhden sellaisen toisen pakulla ajajan. Se oli sellainen nainen, joka niin kuin ihan legit asui hänen siinä pakussa, niin hän stressasi niin paljon lopulta siitä auton hajoamisesta, että hänelle tuli ihan semmoinen iso ihottuma, semmoinen oikein semmoinen punainen ihottuma, eli semmoinen stressi-ihottuma, siis ihan naamaan, semmoinen, kun hän vaan stressasi niin paljon. Eli tämä on niin kuin ollut muilla tämä sama ongelma myös. Ja tästä mä jo siinä ihan sen vanlifen alussa tajusin, että ensimmäinen asia, joka pitää ottaa huomioon, jos sä haluat vakavissasi ruveta vanliferiksi, on se, että älä koskaan osta vanhaa autoa. Osta niin uusi auto kuin mitä sun on niin kuin mahdollista vaan ostaa. Eli tämähän vaatii sitä, että sun budjetin täytyy olla aika korkea. Mähän olin siis ihan niin kuin nollabudjetilla liikkeellä, että mä en ollut maksanut tuosta autosta kovin paljon. Ja mä huomasin, että sellaiset autot, jotka niin kuin alkoi olla sillai ok-kuntoisia, niin se hinta oli tonneissa. Eli niin kuin 3-5 tonnia oli se alhaisin hinta, mitä mä näin, että sellaisia niin kuin, katsastettui suht hyväkuntoisia autoja alkoi saamaan. Ja valtaosa meni sitten sinne niin kuin 10 tonnin tienoille tai siitä yli. Ja mä tiedän, että jotkut ihmiset, jotka oikeasti harrastaa näitä asuntoautoja, niin he saattaa sitten maksaa semmoisesta tuunatusta pakusta siis jopa 30 tonnia tai enemmänkin jopa, mutta mä tosiaan olin niin kuin nollabudjetin ihminen, niin eihän mä nyt tietenkään aikonut jotain 10 tonnia tai varsinkaan jotain 20 tonnia heittää tähän. Mutta sen mä opin jo ihan siinä alussa, että älä ryhdy vanliferiksi vanhalla autolla ikinä. Ellei tyyli ole joku automekaanikko. Eli silloin, jos sä itse osaat korjata autoja, niin silloin niin kuin be my guest, silloin ehdottomasti, koska jos se auto levii, niin sä tiedät, miten se korjataan. Mutta jos sä et ole automekaanikko, niin älä ikinä milloinkaan osta vanhaa autoa, vaan mieluummin tee niin, että sit säästät rahaa sen joku 5 tonnia nyt ainakin, mieluummin se 10 tonni, ja sit osta uudempi auto. Ja mä aloin siinä sitten jo aika alussa katumaan sitä, että mä olin ollut halpis. Ja toinen juttu, minkä mä sitten lopulta opin, oli se, että jos sä ostat käytetyn auton, niin aina tarkastuta se auto jollakin ammattilaisella ennen kuin sä ostat sitä. Eli älä koskaan luota kenenkään myyjän sanaan missään asiassa, vaan sun täytyy niin kuin erikseen maksaa, että joku ammattilainen tulee ja tarkastaa sen auton kunnon ja sitten niin kuin antaa sen puolueettoman raportin sen auton kunnosta. Ja vasta sen jälkeen tee päätös, että ostatko sä sen auton vaiko et. Eli älä osta sillain niin kuin hetken mielijohteesta tai kiireessä autoa. Ja mä ostin sen kiireessä, ja mä opin hyvin pian, että se oli tosi iso virhe. Se täytyy aina tarkastuttaa se auton kunto. Mutta jatketaan. Sitten, mitä mä sitten meinasin tehdä? Eli mulla oli tosiaan idiksenä lähteä reissaamaan ympäri ämpäri sillä autolla. Ja mä aloitin sitten tosiaan siitä, että kun mun lähtöpaikka oli Joensuu, niin mä lähdin sitten ajelemaan siellä Pohjois-Karjalassa ympäri. Ja sitten mä oon kotoisin tuolta pääkaupunkiseudulta ja mulla on siellä kavereita ja perhettä, niin mä sitten päätin, että mä aloitan tämän mun kesän vieton, kun tässä kohdassa tosiaan oli oliko tämä oli kesäkuun alku, joo, kun mä sitten niin kuin lähdin pois sieltä Joensuusta. Niin mä päätin sitten, että mä niin kuin aloitan tämmöisellä sukuloimisreissulla, niin mä tein sitten sillä lailla, että mä ajoin Helsinkiin ja mä menin mun kaverin luokse. Ja mä menin siis semmoiselle kaverille, jonka mä oon tuntenut useita vuosia, yksi mun kaikkein pitkäaikaisimpia kavereita. Ja mä menin sinne niin kuin hänen kämpälle, parkkeerasin sinne hänen kämpän lähelle semmoiselle alueelle, joka oli mulle ennestään vuosien ajalta ollut niin kuin hyvin tuttu. Ja tämä sijaitsi tämä paikka siis Helsingin taajamassa. Ja mä niin kuin luulin tietäväni, että minkälaiselle alueelle mä olen menossa. Ja mä parkkeerasin sitten sinne, ja mä menin sitten yöksi sinne kaverin kämpälle, niin kuin menin niin kuin taloon sisälle nukkumaan. Seuraavana päivänä mä menen autolle.
Mitä oli vastassa? Tämmöinen näky oli vastassa. Elikkä ikkuna oli mun autosta lyöty sisään. Ja se ikkunalasi oli mennyt niin kuin 1000 päreiksi. Se on särkyneenä tässä. Ja mun kaikki tavarat oli myllätty silleen, että ne oli ihan täysin sotkettu ja heitelty ympäriinsä. Tässä näkyy se, että ne varkaat oli niin kuin vaan ottanut mun kaikki tavarat ja vaan viskonut niitä ympäri ämpäri. Ja ne oli aivan, niin kuin osa tavarasta oli hujanhajan myös tässä maassa. Tässä näkyy kanssa, että ne oli vaan niin kuin repinyt mun kaikki tavarat ulos täältä laatikoista ja viskonut ne vaan tuollain ympäri ämpäri. Eli tämä lasi oli niin kuin lyöty sisään. Ja elikkä sinne oli siis murtauduttu ensimmäisenä yönä semmoisella alueella, jonka mä luulin olevan mulle tuttu ja jonka mä luulin olevan turvallinen. Ja multa pöllittiin tavaroita. Multa pöllittiin tietokone, grilli, silitysrauta, mun koko koruboksi. Mä olin siis, mulla oli tavarat niinku tommosissa laatikoissa, ja mä olin lajitellut tavarat sillai tyypin mukaan. Että mulla oli tyyli, tässä on kirjat, tässä on vaatteet, tässä on korut, ja se koko koruboksi oli vaan niinku viety. Ja jostakin ihmeen syystä ne pölli myös mun sadeviitan. Ja mä oon vielä tähänkin päivään mennessä tosi suolainen siitä, että ne pölli sen sadeviitan, koska mä olin ostanut sen Kaliforniasta, ja se oli siis paras sadeviita, jonka mä oon ikinä elämässäni nähnyt, ja nämä apinat pölli sen. Ja kun multa tosiaan pöllittiin se mun koruboksi, niin mä menetin mun kaikki goottikorut. Mä oon siis fanittanut yhtä tiettyä goottikorujen merkkiä varhaisteinistä asti. Ja mä olin niin kuin, varhaisteinistä saakka, eli siis vuosien ajan keräillyt tällaisia tietynlaisia goottikoruja. Ja mulla oli niin kuin iso kokoelma niitä, aivan niin kuin mulle todella rakkaita koruja. Mä rakastan vieläkin niitä koruja. Kaikki vietiin. Kaikki. Ja ne oli monet sellaisia niin kuin mallistoja, jotka ei ole ollut myynnissä enää vuosiin. Eli mä en sit saanut mistään ostettua niitä. Kaikki meni, kaikki. Ja tämä murto tuli mulle aivan täytenä yllärinä ja aivan täytenä järkytyksenä. Ja myös se tuli mulle täytenä järkytyksenä, että se tapahtui näin nopeasti. Ja mun autoon ei ole koskaan aikaisemmin murtauduttu, enkä mä ole koskaan aikaisemmin elämässäni nähnyt, että jonkun toisen ihmisen autoon olisi murtauduttu. Ja mä oon tosiaan siis ajanut kaiken näköisillä autoilla, kaiken näköisissä olosuhteissa, ja mitään tällaista mä en ole koskaan aikaisemmin elämässäni nähnyt. Ja tämä tuntui todella järkyttävältä, tämä koko tapaus. Mä olin hetken aikaa aivan shokissa tästä koko hommasta. Ja tollon mä tajusin, että pakettiautot kerää huomiota. Ne kerää sellaista huomiota, mitä muut autot eivät kerää. Ja tämä tuli mulle täysin yllätyksenä, tämä koko asia. Mä en ollut millään tapaa varautunut tähän asiaan. Millään tavalla. Tämä tuntui tosi pelottavalta. Ja tämän kautta mä tajusin sitten välittömästi, että van life on äärimmäisen turvatonta. Äärimmäisen turvatonta. Ja autoon ei voi koskaan milloinkaan jättää sisälle mitään vähänkään arvokasta. Elikkä mä tajusin tässä, että jos sä aiot olla vanliferi, niin sulla on pakko olla asennettuna turvakamerat ja turvajärjestelmä. Elikkä 24/7 täytyy olla valvontakamera siellä auton sisällä, joka kuvaa koko ajan. Ja sulla täytyy olla sellainen turvajärjestelmä, joka siis hälyttää sun kännykkään, että jos joku tyyliin käy kokeilemassa niitä auton ovia, niin kännykkä sanoo pling, ja sit sä näet välittömästi niin kuin live-striiminä sieltä turvakamerasta, että mitä siellä autossa tapahtuu sisällä.
Ja mä niin kuin tajusin, että jotta sä voit olla vanliferi, niin tällainen turvajärjestelmä ja turvakamerat on ehdoton välttämättömyys. Sä et voi kerta kaikkiaan olla ilman niitä. Ja mulla ei ollut niitä asennettuna. Ja mulla ei ollut niihin varaa. Ja tässä kohtaa mä sitten aloin panikoimaan, koska mä tajusin, että mä en voi ikinä jättää mitään tavaroita tänne auton sisälle. Eli missä mä ikinä oonkaan, niin mulla täytyy olla aina mun niin kuin arvotavarat messissä. Ja tähän aikaan siis mulla oli 2 tietokonetta, ja se tietokone, joka multa pöllittiin, oli mun kakkostietokone. Eli se ei loppujen lopuksi ollut hirveän iso menetys, koska mun arvotavarat oli tuolla hetkellä ollut mun laukussa, ja se laukku oli mun kaverin kämpässä sisällä, missä oli sitten ollut niin kuin rahat ja luottokortit ja mun se ykköstietokone ja kännykkä ja kaikki tämmöiset. Elikkä niin kuin mun semmoista aidosti arvokasta elektroniikkaa ei lähtenyt kävelee, mutta koruboksi lähti. Ja mä sitten tajusin, että ihan sama minne mä menen, niin mä en voi koskaan jättää mun tietokonetta tai mitään muitakaan arvotavaroita tonne auton sisälle. Niiden on aina oltava mulla mukana. Ja sitten mä tajusin, että tämä rajoittaa mun menemisiä ja mun tekemisiä tosi paljon. Ja tämä itse asiassa rajoittaa mun vapautta. Ja tämä on turvatonta. Tämä on pelottavaa. Ja tämän murron seuraus oli se, että mä aloin pelätä tätä autoa. Mä aloin pelätä tällä autolla ajamista. Mutta mä sitten totesin, että mä haluan vielä yrittää. Mä en halunnut vielä niin kuin lopettaa tähän sitä vanlifea, koska se oli tässä kohtaa kestänyt ehkä alle 2 viikkoa, kun siihen murtauduttiin sinne autoon sisälle. Eli niin kuin, mikähän se nyt oli se, siis alle 2 viikkoa. Että mä olin ollut viikon Joensuussa ja sitten mä olin pari päivää matkustanut Pohjois-Karjalassa, kun mä sitten ajoin Helsinkiin. Eli siis päälle viikko, alle 2 viikkoa mä olin kerennyt elää vanlifea, kun siihen autoon jo murtauduttiin ensimmäisenä yönä Helsingissä. Jotenka mä päätin, että mä korjautan sen ikkunan, kun siis se autohan oli muuten ihan, niin kuin, että sille ei ollut muuta tehty, kun vaan se ikkuna oli rikottu. Niin mä sitten otin selvää, että missä niin kuin, on semmoinen korjauspalvelu, joka korjaa noita ikkunoita, niin mä ajoin sinne ja maksoin sitten auton korjausäijille siitä, että ne korjaa ton ikkunan, ja se maksoi monta 100 euroa. Mä en nyt muista sitä tarkkaa summaa, että paljon se maksoi, mutta siis mä yllätyin siitä, miten paljon se maksoi, että miten niin kuin pelkkä sivuikkunan vaihto voi maksaa niin paljon, ja mä olin ihan, että niin kuin... Joten tästä seurasi sitten seuraava ongelma, seuraava oivallus, ja se oli se, että vanlife on kallista. Aina jos joku haaveri sattuu vanlifessa, niin laskun määrä on satasia. Ei kymppejä, satasia. Jotenka mulla oli tosiaan yksi iso semmoinen syy, miksi mä halusin asua tässä autossa, oli säästää rahaa. Enpä säästänytkään. Eli mulle tuli ongelma se, että mä aloin tosiaan pelätä tätä autoa ja sillä ajamista. Mä aloin pelätä tämän auton käyttökustannuksia. Jotenka mä en sitten lähtenytkään ajelee heti minnekään, vaan mä jäin sitten hengailemaan sinne ensiksi kaverin luokse, että mä niin kuin jäin sinne kaverin sohvalle punkkaamaan. Ja sen jälkeen mä sitten siirryin Espooseen mun isän luokse. Ja mä en ollut suunnitellut sitä, että mä jään sinne Helsinkiin hengaamaan, että mun oli tosiaan tarkoitus niin kuin saman tien vaan niin kuin ajaa jonnekin. Niin mä en sitten lähtenytkään, vaan mä jäin sitten hengaamaan sinne PK-seudulle. Ja mä menin sitten seuraavaksi tosiaan mun isän luokse Espooseen. Ja mun isän taloyhtiössä on parkkihalli, joka on lukittu. Jotenka mä ajoin tämän auton sinne parkkihalliin. Ja olin varma, että nyt se on siellä turvassa. Että niin et ei kukaan sieltä taloyhtiön parkkihallista, niin kuin, ei siellä kukaan murtaudu tähän. Siellä se on turvassa. Mutta sitten mä olin sillä koko ajan jotenkin tosi ahdistunut siitä autosta, että mua niin kuin ahdisti ajatellakaan sitä autoa, ja mä sitten keskityin vaan tekemään kaikkea muuta sitten silloin, ja tässä kohtaa oli siis kesäkuu 2019. Sitten pari viikkoa myöhemmin mä sitten suunnittelin mun seuraavaa reissuani yhden tutun kanssa. Sovittiin, että mä niin kuin
teen pienen mutkan ja sitten mä tuun hakee hänet Tampereelta ja sitten me niinku lähdetään vanlifaamaan siitä. Ja mä sitten sanoin mun faijalle, että joo, että mä lähden nyt vanlifaa tästä, että moikka. Mä otin mun tavarat ja käppäilin sinne autolle ja mitä oli vastassa? Tämä oli vastassa. Tämä kuva on tosiaan otettu sieltä mun faijan taloyhtiön sieltä parkkihallista. Autosta oli taas lyöty tämä etuikkuna paskaksi. Siitä oli lyöty myös paskaksi tämä sivuikkuna. Ja tällä kertaa myös tämä, miksi tätä sanotaan tätä kohtaa autossa, johon laitetaan ne auton avaimet ja mistä se käynnistetään. Mä nyt yhtäkkiä ennen tätä striimiä mä en saanut päähäni, että mikä ton nimi on. Onko toi käynnistyslaatikko vai mikä toi on? Tämä on nyt siitä edellisestä murrosta jo. Joo, niin miksi tätä sanotaan, tätä, mistä se niinku auto käynnistetään, mihin se avain laitetaan? Virtalukko, joo. Virtalukko, ihmiset sanoo chatissa. Joo, niin se oli rikottu kokonaan. Tässä kuvassa näkyy nyt, että miten nuo piuhat näkyy tosiaan täältä sisältä, koska ne varkaat siis repinyt sen virtalukon irti siitä, ja ne oli rikkonut sen kohdan, mihin se avain menee. Eli auton avainta ei enää saanut sisälle. Ja sitten tosiaan ne ikkunat oli jälleen kerran sitten paskottu. Missäs kuvissa mä nyt menen? No, tästä kuvasta näkyy parhaiten nyt, että ne tosiaan oli taas, ja jälleen kerran mun tavarat täällä sisällä oli myllätty. Niin kuin. Mutta tällä kertaa mitään ei ollut varastettu, koska mulla oli ainoastaan vaatteita ja kirjoja siellä auton sisällä tässä kohdassa. Että mä olin oppinut läksyni siitä, että älä jätä mitään arvokasta sinne sisään, että kaikki ne arvokkaat tavarat oli ollut mun isän kämpässä sisällä. Ja varkaat ei ollut sitten vienyt mitään tavaroita, mutta se mitä ne oli yrittänyt varastaa, oli se koko auto. Eli mä tajusin tästä, että ne oli yrittänyt käynnistää tätä autoa näistä sähköjohdoista. Ja ne oli rikkonut tämän koko tämän tämän virtalukko, tämän systeemin. Ja ne oli yrittänyt käynnistää tätä autoa näistä sähköjohdoista, koska ne halusi varastaa sen koko auton. Eli tämä auton virtalukko oli nyt tuhottu. Avain ei mennyt sisään ja autolla ei voinut enää ajaa ollenkaan. Ja tämä oli toinen kerta kuukauden sisään, kun tähän autoon murtauduttiin. Sellaisessa paikassa, jonka mä luulin olevan 100% turvallinen. Semmoisessa paikassa, joka oli mulle ennestään tuttu. Ja tämä murto tapahtui siellä taloyhtiön sen parkkihallin sisällä, ja tästä tuli sitten iso episodi isännöitsijän kanssa. Mutta mä nyt skippaan sen tässä striimissä, että se oli hyvin stressaavaa sitten se, että kun mä aloin sitten tappelemaan sen isännöitsijän kanssa. Mutta tähän sitten aika lailla loppui mun vanlife, koska tosiaan tällä autolla ei voinut enää ajaa tässä kohdassa. Eli mä en päässyt ajamaan yksinkertaisesti enää. Ja mä en ajanut koko sinä kesänä. Kaikki mun matkat peruuntui. Ja mä päädyin sitten punkkaamaan koko kesäksi mun kaverin sohvalle. Että thank you very many. Thank you very many. Joku kysyy, mistä sä tappelit isännöitsijän kanssa? Valvontakameroista. Teitkö rikosilmoituksen ja seurasiko siitä mitään? Tein rikosilmoituksen, ei seurannut mitään. Poliisi ei tehnyt mitään. Mutta mä nyt skippaan noi isännöitsijän ja poliisin kanssa tappelut nyt tässä striimissä. Mutta tosiaan yritin ja tappelin molempien kanssa, mutta se summa summarum oli se, että niistä ei ollut mitään hyötyä. Mä en koskaan ei saatu tekijöitä kiinni ja mulle sitten kävi näin. Mutta tarina ei päättynyt vielä tähän, saaga jatkuu.
Öm, mä en vielä ollut valmis luovuttamaan tästä mun pakuunelmasta, että tää oli tosiaan semmoinen aihe, joka oli kypsynyt mulla niinku vuosia. Mä halusin tehdä sen vanlifen. Joten mä sitten etsin siinä välittömästi, kun tämä auto oli paskottu, kun mä niinku huomasin, että se oli rikottu, niin mä otin selvää, että missä on lähin autokorjaamo, ja mä soitin hinaajalle, ja hinaaja tuli, ja se hinasi tämän auton sitten autokorjaamolle. Ja jälleen kerran tässä kohtaa huomasin, että vanlife on kallista. Pelkkä hinaus maksoi 100 euroa. 100 euroa. Ja se matka sinne korjaamoon oli ehkä 2 kilometriä, koska paikka sijaitsi tosiaan Espoossa, eli mä en tässä kohtaa ollut missään perseessä, vaan ihan Espoossa oltiin. Ja siellä korjaamossa sitten ne ei heti suostunut ottaa mua vastaan, koska heillä oli kesälomat päällä ja korjaajat ei ollut paikalla ja blablabla. Jotenka mä jouduin sitten odottamaan sitä auton korjaamista ihan hirveän kauan. Ja siinä sitten kävi kanssa niin, että ne korjaajat ei meinannut löytää varaosia yhtään mistään, eli ne joutui tilailemaan varaosia jostain Huitsin Nevadasta, ja sitten niitä jouduttiin venailemaan vaikka kuinka kauan ne varaosat saapuu. Jotenka mä en sitten saanut tätä autoa niin kuin siinä kesänä ollenkaan, enkä vielä sitten siinä alkusyksystäkään. Ja mitä mun elämässä sitten seuraavaksi tapahtui, niin saapui syksy ja yliopiston alku. Yliopisto alkaa siis aina syyskuun alussa. Ja mä olin päättänyt vaihtaa kampusta Joensuusta Kuopioon, kun mä olin tässä kohtaa opiskelijana Itä-Suomen yliopistossa, jolla on 2 kampusta. Mä olin aikaisemmin ollut Joensuun kampuksella, mutta sillä yliopistolla on kampus myös Kuopiossa, eli jos sä oot jommassa kummassa yliopistossa opiskelemassa, niin sä voit niinku vaihtaa niiden välillä täysin sillain, niinku, että ne on niinku samaa yliopistoa. Niin mä olin sitten päättänyt häippästä Kuopioon niinku jatkamaan opintoja, ja mä olin sitten sieltä hommannut opiskelija-asunnon toistaiseksi itselleni, menin sitten semmoiseen niinku opiskelija-asuntolaan. Ja mä sain sitten sen auton sieltä korjaamolta niin kuin juuri kivasti siihen, kun se lukuvuosi oli alkamassa. Jotenka mä sitten sain niin kuin viime tingassa siinä lukukauden alussa sitten tämän auton sieltä korjaamolta, jotenka mä hyppäsin autoon ja lähdin ajamaan kohti Kuopiota, koska mulla oli niin kuin kiire. Mun piti päästä aloittamaan ne mun kurssit ja mun piti käydä hakemassa avaimet siihen mun uuteen siihen asuntoon. Ja auton korjaamisen lasku oli melkein 800 euroa. Jotenka jälleen kerran tuli huomattua se, että vanlife on kallista. Ja no, mä sitten hyppäsin autoon ja räntää satoi kivasti ja mä lähdin sitten ajamaan Espoosta kohti Kuopiota. Ja siellä moottoritiellä matkalla mä huomasin, että ajovalot ja vilkut ei toimi. No, mä sitten totesin, että fuck this shit, että mä ajan nyt sinne helvetin Kuopioon tällä autolla, että mun täytyy nyt päästä sinne niin kuin, hakemaan ne avaimet siihen mun kämppään. Ja mietin sitten myöhemmin, että mitä mä teen. Jotenka mä ajoin Espoosta Kuopioon ilman valoja ja ilman vilkkuja. Talvi tuli Kuopioon, lumi laskeutui, oli kylmä, pakkasta. Mä en voinut ajaa yhtään minnekään, koska ne ajovalot ja vilkut ei toiminut siinä autossa. Ja tämä auto sitten jäi mulla sinne talon pihaan useaksi kuukaudeksi seisomaan sitten lopulta, koska mä en voinut ajaa sillä. Ja mulle kävi sitten, tuli niin seuraava asia, mikä tuli huomattua, oli se, että vakuutusmaksut alkoi kasaantua. Eli jos et tiedä autoilla ajamisesta yhtään mitään, niin autovakuutus on Suomessa pakollinen. Ja autovakuutuksen hinta riippuu siitä auton mallista ja sen myöskin, että kuinka vanha se on. Ja koska tämä oli aika vanha auto, niin ne vakuutusmaksut oli melko kalliit. Eli niin kuin joka kuukausi mä jouduin maksaa, mitähän se oli, mä en muista nyt sitä tarkkaa summaa, olisiko se ollut jotain 130 euroa joka fucking kuukausi pelkkää vakuutusmaksua. Eli vaikka mä en ajaisi sillä autolla yhtään minnekään,
Vaikka se seisoisi vaan pihassa koko ajan, niin joka kuukausi vakuutusmaksut juoksee. Ja ne alkoi kasaantua ne vakuutusmaksut, ja tässä kohdassa mä olin opiskelija. Mä olin opiskelijabudjetilla, mulla ei ollut työpaikkaa. Ja mä tajusin, että nämä vakuutusmaksut tuhoaa mun talouden lopullisesti nytten. Ja sitten yksi syy sitten, että minkä takia mä jätin sen autoasian lojumaan moneksi kuukaudeksi, johtui siitä, että mä tajusin, että mä oon jollakin tapaa traumatisoitunut tästä kesästä. Mä olin kehittänyt jonkun posttraumaattisen stressin tähän autoon liittyen. Ja mua ahdisti pelkästään edes katsoa sitä autoa kohti. Elikkä välillä, kun siis mä siis pidin sitä siinä mun taloyhtiön siinä parkkipaikalla, mulla oli niinku autopaikka siellä, niin mä välillä, kun mä kävelin sen pihan poikki, niin mä en edes katsonut sitä autoa kohti, vaan mä vaan niinku katsoin johonkin toiseen suuntaan. Mua niin paljon ahdisti pelkästään se autoon niinku katsominen. Mä olin niin traumatisoitunut jotenkin näistä murroista. Ne oli tullut mulle niin täytenä shokkina. Kaikki tää maksut ja murrot ja tää, että en säästänytkään yhtään rahaa, vaan täysin päinvastoin, niin kuin tää oli mulle niin kuin traumatisoivaa, tää koko kokemus. Jotenka tästä syystä niin kuin mä en halunnut ajaa sillä autolla. Kunnes sitten kävi seuraava källi. Huomasin, että katsastus on umpeutumassa, tai niin kuin katsastusaika, eli mun oli pakko niin kuin käydä katsauttamassa se auto. Oli niin kuin pakko mennä katsastukseen. Ja mä menin sitten katsastukseen, varasin niin kuin ajan katsastukseen. Se ei mennyt läpi. Auto ei mennyt katsastuksesta läpi. Ja katsastusmies sitten se sanoi, tai niin kuin katsoi mua sillain, niin kuin puoliksi säälien ja puoliksi vakavasti, ja hän sanoi mulle, että sillä hyvin vakavasti hän sanoi mulle, että mun on niin kuin pakko sanoa sulle nyt ihan täysin suoraan, että tämä auto on ihan kauheassa kunnossa, hän sanoi mulle. Ja mä olin vaan, että ja hän ei tosiaan päästänyt sitä siitä katsastuksesta läpi. Ja tässä kohdassa mä totesin, että nyt mulle riitti. Nyt mä en korjauta tätä enää. Nyt mulle riittää van life. Ja mä halusin myös eroon niistä vakuutusmaksuista, koska niin kun ne kerta kaikkiaan niin kun rupesi tuhoamaan mun taloutta sitten. Ja tässä kohdassa, kun mä sitten kävin siellä katsastuksessa, niin seuraava kiva källi oli käynyt, nimittäin korona. Eli korona oli alkanut, eli tässä kohtaa oli kevät 2020. Koronasulut oli päällä. Ja jep. Mä päätin, että mun van life loppuu nyt. Minulle riitti. Ja mä yritin sitten myydä tätä autoa netissä, mutta tiedätkö, kun sulla on auto, joka on niin kuin katsastamaton, josta sulla on niin kuin katsastusmiehen todiste, että niin kuin tämä ei ole mennyt läpi katsastuksesta tämä auto, niin silloin auton myyminen on aika hankalaa. Mutta mä päätin, että kyllä mä nyt jumaliste jotain niin kuin yritän saada tästä takaisin, koska mä oon nyt maksanut niin paljon niin kuin turhaan tästä autosta, että mä haluan nyt osan saada tästä takaisin. Jotenka sitten mä niin kuin vakoilin vähän tuolta netistä, että kuinka paljon ihmiset pyytää katsastamattomista autoista. Ja siellä oli, niin kuin löysin useita, että ihmiset siis ihan niin kuin myy katsastamattomia autoja myös netissä, niin mä sitten olin sillä lailla, että mä nyt fucking shit, mä haluan nyt niin kuin jotain saada tästä, niin mä löin sen sitten tonne nettimyyntiin ja oottelin sitten. Ja yksi päivä sitten puhelin soi ja siellä oli Papparainen siellä puhelimessa ja hän sanoi, että moi, että myytkö auton 150, jos mä tulen hakemaan sen nyt heti. Ja mä olin vaan, että niinku, diili, hae pois. Jotenka paikalle tuli Papparainen, semmoinen joulupukin partainen jäbä, joka iski mulle käteisenä 150 käteen ja hyppäsi autoon ja ajoi pois. Siihen loppui Sametin van life. Bye bye. Ja tämä oli tosiaan ennen kaikkea stressaava kokemus. Mun niin kuin, oikeastaan koko kokemus vanlifesta oli aika lailla pelkästään negatiivinen. Elikkä minimalistin vanlife-unelma ei
koskaan toteutunut. Ja mä olisin aivan ehdottomasti hyötynyt siitä, että mä olisin säästänyt kaikki nämä tähän projektiin menneet rahat. Etenkin nyt siinä kohdassa, kun tosiaan alkoi se korona. Ja mä aloitin vanlifen niin kuin koronaa edeltävänä kesänä. Ja koronan aikana mun talous tuhoutui täysin. Ja mä vieläkin nyt sitten elän semmoista aikaa, että mun niin kuin talous on tuhoutunut. Mä oon täysin PA. Mulla ei ole mitään säästöjä. Ei mitään omaisuutta tässä kohdassa. Ja jos oot katsonut mun aikaisempia videoita tällä kanavalla, niin mun kaikkein uusin video itse asiassa tällä kanavalla taitaa olla semmoinen, jossa mä kerron mun tämän vuoden tavoitteista. Ja mun kaikkein suurin tavoite tälle vuodelle 2025 on korjata mun taloustilanne, koska se on täysin paskaa. Ja tämä vanlife-fiasko niin kun oli isona syynä siihen, että miksi mun talous tuhoutui. Korona oli totta kai sit se, mikä sen tuhosi niin aivan niin lopullisesti, mutta tämä vanlife, niin että olisin hyötynyt siitä, että jos olisin säästänyt ne rahat, mitä tähän meni. En hyötynyt mitään tästä. Mutta jos vedetään summa summarum, tai niin kuin lopuksi piuhat yhteen kivasti tai vähemmän kivasti, niin mitä mä opin? Mitä mä opin tästä vanlifesta? Niin mä opin sen, että ennen kaikkea vanlife on turvatonta, epävarmaa ja kallista. Kaikki ne rahat, joita mä luulin, että mä olisin säästänyt tällä vanlifella, menikin kaikkeen typeriin korjauksiin ja vakuutusmaksuihin ja kaikkeen tällaiseen, eli sellaisiin kuluihin, joita sulla ei ole, kun sä asut niin kuin talossa sisällä. Ja niin kuin vanlife on ennen kaikkea niin kuin turvatonta. Sä et ikinä tiedä oikeasti, että milloin joku tulee ja iskee sulta ikkunan sisään. Tai pöllii koko paskan, ja siinä menee niin kuin kaikki sitten. Ja isoin oppitunti, mitä mä opin tästä mun vanlife-jutusta, on se, että vanlifeaus vaatii hyvin paljon suunnittelua ja varautumista. Ja vanlife ei ole köyhisten hommaa. Tämä ei ole köyhien ihmisten, varattomien ihmisten hommaa, vaan tämä on varakkaiden ihmisten hassu ja eksentrinen harrastus. Sä et säästä yhtään rahaa ryhtymällä vanliferiksi. Päinvastoin. Tämä on varakkaiden ihmisten eksentrinen harrastus. Elikkä toisin sanoen kaikki lupailut rahan säästämisestä ja tällaisesta lennokkaasta minimalistielämästä eivät pidä paikkaansa. Elikkä turvajärjestelmä on keskeinen elementti silloin, jos sä oot vanliferi. Sä et voi vanlifata ilman turvakameroita ja niin kuin sitä hälytysjärjestelmää. Ja semmoinen täysin uusi tai lähes uusi auto on keskeisen tärkeä tässä. Koska silloin, kun auto on uusi, niin se voit olla varma, että se ei hajoa heti. Ja sitä autoa täytyy niin kuin säännöllisesti tarkistuttaa sillä, että se täytyy niin kuin huollattaa semmoisissa säännöllisissä huolloissa, missä se tarkastetaan ennen kuin jotakin hajoaa sillä 1-2 yllättäen. Ja toinen juttu, minkä mä itse asiassa unohdin mainita tuossa aikaisemmin, on sit se, että se tuli myös mulle yllärinä, että itse asiassa tämän auton parkkeeraaminen ei olekaan ihan niin kuin yksinkertaista. Koska tosiaan se, mihin mä nyt lähimpänä vertaan vanlifea, on fancy-telttailu. Eli samalla tavalla, kun sä et voi mennä telttailemaan ihan minne tahansa, niin sä et voi myöskään mennä vanlifeaamaan ihan minne tahansa. Ja se vaatii hyvin paljon suunnittelua ja varautumista. Se, että minne sä aiot ensinnäkin niin kuin parkkeerata sen auton. Ja onko siellä turvallista parkkeerata. Ja tosiaan tässä on jatkuva murtovaara. Ja mun autoon murtauduttiin 1 kuukauden sisällä 2 kertaa. Ja siihen murtauduttiin sellaisissa paikoissa, joiden mä luulin olevan täysin turvallisia. Ja tämän auton kunto on tarkastettava ammattilaisella ennen kuin sä ostat sen auton. Köyhyyslarppaus, joku kommentoi täällä. Joo,
Köyhyyslarppaus. Tämä on fänsyä telttailua. Varakkaiden ihmisten eksentrinen harrastus. Mutta sitten ehkä suuri kysymys. Tekisinkö mä tämän uudestaan? Lähtisinkö uudestaan vanlifeaamaan? Ja vastaus on, että kyllä. Mutta mä ottaisin huomioon nämä seikat, jotka mä sanoin äsken. Eli vanlifeaus on ok, kun sä otat huomioon nämä seikat, jotka mä oon tässä nyt teille kertonut. Eli että se on varakkaiden ihmisten eksentrinen hassuharrastus, joka on kallis. Eli ensinnäkin sulla täytyy olla ne ylimääräiset rahat tähän. Ja toinen juttu on se, että mä en enää lähtisi kokoaikaiseksi vanliferiksi, eli mä en niin kuin missään tapauksessa enää elättele sellaista toivetta, että mä voisin asua siellä autossa. Se on pähkähullu ajatus, että siellä voisi asua. Mutta mä ottaisin tämän hassuksi harrastukseksi. Eli tiedättekö, samalla tavalla kun jotkut ihmiset lähtee telttailemaan, niin mä voisin lähteä vanlifeaamaan, koska siis monet ihmisethän harrastaa just kaikkea eräjormailua, ja jotkut ihmiset tekee jopa sitä, että ne lähtee niin kuin koko perheellä tyyliin niin kuin telttailemaan jonnekin Huitsin Nevadaan jopa niin kuin viikoiksi tai jopa kuukausiksi. Niin samalla tavalla mä voisin lähteä vanlifeaamaan sillä lailla, että se on vähän niin kuin telttailua. Mutta mun kone taas urputtaa mulle jotain hetkiä, mä painan ilmoitukset pois tuolta. Niin että mä niin kuin asuisin talossa, mutta sit mulla olisi vaan sellaisena hassuna harrastuksena siitä se, että lähden välillä joskus lomalla ajamaan tyyliin jonnekin Välimerelle ja takas sillä pakulla. Et mä toivon, että mulla olisi vielä joskus sen verran paljon rahaa, että mä voisin mun tyttöystävän kanssa aina välillä tehdä sellaisen niin kuin vaikka jonkun Euroopan semmoisen rundin, että me niin kuin lähdetään ajaa pitkin Eurooppaa, käydään jossain Etelä-Ranskassa ja Portugalissa ja Välimerellä ja pyöritään jossain siellä Euroopassa siellä niin kuin pakulla. Mutta mä olisin varautunut kaikkiin näihin asioihin, mitä mä oon tässä teille kertonut. Ja tällä ekalla kerralla mä en ollut varautunut näihin, koska näitä ei ollut kukaan kertonut. Kaikki nämä asiat, mitä mä opin tässä jo niin kuin sen ensimmäisen parin viikon aikana tästä vanlifesta, tuli mulle täytenä yllätyksenä. Kukaan influenssari ei ollut kertonut näitä asioita. Eli niin kuin, vastustanko mä vanlifea? En. Vanlife se on ihan hauska idea, mutta sun niin kuin täytyy ymmärtää ne realiteetit, mitä siihen kuuluu. Lähde vanlifeaamaan vain silloin, kun sä ymmärrät nämä tämmöiset kadut realiteetit. Ja mä lähtisin vanlifeaamaan uudestaan, jos mulla olisi vaan ne rahat siihen. Mä tykkään tällaisesta gypsy-romantiikasta, missä me voitaisiin mun tyttöystävän kanssa leikkiä, että meillä on joku vankkuri. Hevosvankkuri ja silleen. Mutta se olisi tosiaan vaan leikkiä. Eli että se ei olisi mun mikään kotitalo, se ei olisi mun asunto, se olisi leikkiä. Me niin kuin leikittäisi noita vankkureita mun tyttöystävän kanssa. Ja tosiaan kootut linkit on tuossa, tai no ei nyt kootut ja kootut, 2 linkkiä löytyy tuolta description boxista, että voit käydä sen toisen suomalaisen pariskunnan vanlife-fiasko-tarinan lukemassa linkistä, joka on tuolla description boxissa. Myös heillä oli nimittäin se, että niin kun, se meni niin kun täysin perseelleen se heidän vanlife niin kun alusta asti, ja hyvin samanlaisilla tavoilla kuin mulla. Mulla ei enempää tänään. Mä vähäksi aikaa jään lukemaan teidän kommentteja, ja sitten me siirrytään klubilaisten kanssa afterpartyin. Ja afterpartyssa me jatketaan tästä mun kokemuksesta keskustelua sillä, että mä kerron teille lisää yksityiskohtia siitä, että mitä tämän matkan varrella tapahtui. Ja jos et vielä ole klubissa jäsenenä, niin description boxissa on linkki, josta voit liittyä jäseneksi. Jos liityt nyt, niin pääset siihen seuraavaan kohta alkavaan striimiin. Se alkaa ehkä 15 minuutin sisällä niin pääset niin kuin välittömästi myös siihen striimiin sitten mukaan, jos liityt nyt klubin jäseneksi. Mutta jos katsot nyt julkista tallennetta tässä kohdassa, niin kiitos katsomisesta ja kertokaa kommenttiosiossa omat ajatuksenne, ootko kokeillut vanlifea itse, miltä tuntui, mitä ajatuksia herää tästä, mitä ajattelet ylipäätään tästä vanlife-ilmiöstä ja silleen, tekisitkö itse perässä, oletko kokeillut, mitä tapahtui.
jakakaa ajatuksenne ja kokemuksenne tuolla kommenteissa. Ja jatkamme striimailuja täällä kanavalla myös myöhemmin, ja muistakaa liittyä klubiin jäseneksi, koska klubissa on paljon sellaisia live-striimejä, jotka ei ole avoimia niin kuin julkisesti. Eli kun liityt klubiin jäseneksi, niin saat välittömästi lisää katsottavaa. Sä pääset katsomaan edellisten klubistriimien tallenteita ja pääset myös automaattisesti mukaan seuraaviin klubistriimeihin. Ja pääset myös osaksi meidän Discord-keskusteluryhmää, missä on meillä semmoinen mielenkiintoinen, kiva, pieni semmoinen kommuuni siellä keskusteluryhmä kivasti. Mutta tosiaan kiitos jälleen.